Terve, terve, juu. Elikkä, no niin, lahjaa, joululahjaa mulla on sulle. Täällä on tämmönen hieno. Se on aito Wafpersee. Sitten aukaset varovasti. Me koitetaan saada nyt reaktio tästä irti, että miltä näyttää se aukeaa, niin kuin tän vedät ja noin, juu, sieltä. No niin, katos. Sieltä löytyy jotain aivan eksoottista ja hienoa. Ohohoho. Se on sulle, se on ihmeellinen. Se on kaunis, se on hieno, niin kuin sinäkin. Oh, wow. Tämähän on ihan kuin se Titanikin kaunis. Juu, sä tunnistit heti mikä se on. Se on kutistunut pesussa. Okei. Hienoa. Se on aivan aito, se on 100% muovia. Kiva, Paitsi niiltä osin, kun se lenkki on jotain nahkanarua. No, tää ei kyllä ainakaan mun kaulan yli mahdu, mutta minkäs teet, jos kerran pesussa? No kun ei mulla ollut paljon paremmankaan mittaista narua siihen, niin ei se oikein käy rannekorusta, ei se käy korvakorusta, ei se käy kaulakorusta, mutta ai että kun se on hieno. Mä löysin sen jonkun marketin lattialta lojumasta ja mä mietin, että onko se jonkun lapsen tiarasta, mutta mä että sä tykkäisit siitä ja kyllä sä oot nyt hymyillyt, jos sä et oo huomannut. Joo, huomaan. Kiitos, kulta. Hyvää joulua, muruseni, Kiitos. Hani Pupuliini. Niin, kiitos, kulta. No että. Se oli jossain Lidlissä kassan jälkeen lattialla loju se. Ja sitten tuolta löytyi se toi nahkanarun pätkä, niin tuli pujotettua siihen tollain noin sulle hienosti koruksi. Joo, mutta mä vähän veikkaan, ettei siitä kukaan muu olisi edes yrittänyt aarretta tehdä, niin nyt se on, mä tein tämmöisen pienen sulle. Ja se varmaan ilahdutti. Ajattelen, nyt se olisi ollut muoviroskaa jossain päin maailmaa, mutta nyt sä hymyilet sen tähden. Joo, kiitos. Hyvää joulua, muruseni. Olisi ollut kiva vaan nähdä, kun sä pyllistelet, kun sä nostelet tätä kauppaa. Mä en tiedä, vaikka sä olisit nähnyt, sä olit mun kanssani sillä kauppareissulla, mä kumarruin naukkiin sen sieltä maasta. Onhan tää kaunis. Kiitos. Kiitos, kulta. Hyvää joulua. Samoin hyvää joulua.